Mikä tekee ihmisestä oikeasti hauskan? Milloin hän on vain kiusaaja tai liian omituinen tyyppi? Tämä video ei ole opas, miten muuttua pelleksi. Ainakaan se ei ole kokonaan tämän videon tarkoitus. Ei pidä unohtaa sitä, että huumori on myös sosiaalinen ilmiö. Siksi mä puhun tällä videolla myös siitä, että miten huumori syntyy yhdessä. Mä sanoisin, että usein liian täydelliset ihmiset ei ole niin hauskoja. Mä selitän, mitä mä tarkoitan. Tietenkin on olemassa ihmisiä, joilla on tosi hyvä huumorintaju ja he on tosi viehättäviä ja menestyviä ja kaikkea. Mutta yksi syistä, miksi esimerkiksi koomikko Ismo Leikola on niin suosittu, on se, että hän on vähän hassun näköinen. Yleensä hänellä on vähän pörröiset hiukset, hän on vähän ylipainoinen, hänellä ei ole täydellistä aksenttia. Hän esiintyy siis nykyään pääosin englannin kielellä. Mutta niin, todella kauniit ihmiset tekee yleensä erilaista taidetta. Ihminen, jonka elämä ja elämäntyyli vaikuttaa liian täydelliseltä, niin hänkään ei yleensä ole ehkä niin hauska. Hän voi näyttää kerskailijalta. Hän voi herättää kateutta. Somessa on varmaan aika helppo esittää täydellistä ihmistä. Mä uskon, että huumori liittyy usein vaikeisiin asioihin. Kun mä olin nuorempi, niin mä ajattelin, että mun ei kannata puhua mun tunteista, jos mä olin esim. Treffeillä. Mä ajattelin, että mun ei kannata puhua kipeistä ja noloista asioista. Kyllä mä välillä puhuin niistä, mutta mä luulen, että mä kerroin paljon enemmän mielenkiintoisia faktoja, ja ne oli ehkä joillekin ihmisille mielenkiintoisia. Mä katsoin hiljattain Netflixistä Jordan Jensenin stand-up-esityksen. Se oli mun mielestä aika hauska. Hän kertoi siinä, että hän oli ylipainoinen lapsi, ja hän kertoi mun mielestä tosi hauskoja vitsejä siihen liittyen. Jos hän itse ei olisi ollut ylipainoinen lapsi, niin hän ei olisi voinut vitsailla näistä asioista. Ja mä en tiedä, oliko hän oikeasti ollut ylipainoinen lapsi. Joskus stand-up-koomikot tietenkin myös keksii näitä asioita. Joka tapauksessa, jos osaa nauraa vähän itselleen, niin silloin on usein hauskempi ihminen mun mielestä. Se osoittaa tietynlaista vahvuutta, eikö niin? Jos sä olet kalju, niin se voi olla rankka juttu monille. Jotkut laittaa viivakoodikampauksen. Siitä tulee varmasti sankariolo. Mutta jos pystyy vitsailemaan tästä asiasta, omasta kaljusta, niin se on mun mielestä hauskaa. Mun käsitys on se, että se on usein myös viehättävää. Niinpä yllättävää kyllä mä väitän, että kaljuuntuminen voi tehdä miehestä viehättävämmän. Sanokaa naiset, jos mä olen väärässä. Se on mahdollisuus osoittaa nopeasti, että sä osaat nauraa itsellesi. Vaikka vitsailisi omasta kaljusta, niin se voi silti olla vähän kipeä aihe miehelle. Mutta mies voi vitsailla myös siitä, että se on herkkä aihe hänelle. Hän voi liioitella sitä ja sanoa, että se oli niin suuri järkytys, että hänen piti käydä terapiassa sen takia. Toisaalta tietynlainen itsekunnioitus ja tietynlainen jämäkkyys pitää mun mielestä säilyttää. Jos ihminen pilkkaa itseään liian nöyrästi, niin se ehkä muistuttaa ihmisiä heidän omista heikkouksista liikaa, ja sitä ei ole niin hauska kuunnella. Tähän liittyen pitää sanoa tämä. On myös tärkeää, että me puhutaan kuuluvasti ja riittävän selkeästi.
Jos itsensä pilkkaamisen yhdistää siihen, että piipittää hiljaa ja nöyrästi, niin se on vain surullista. Joidenkin mielestä se on myös enemmän tai vähemmän ärsyttävää. Mun mielestä on vähän ärsyttävää, jos mun pitää koko ajan kysyä, että voitko toistaa, tai jos koko ajan ei ole ihan varma, että kuulinko mä oikein, mitä toinen sanoi. Äänen käyttöä voi harjoitella. Mä itse puhuin ennen vähän epäselvästi. Mulla on myös jonkinlainen S-vika. Ennen mä sanoin sen koko ajan väärin. Nyt mä sanon sen kai vain välillä vähän väärin. Ihminen voi silti puhua selkeästi, vaikka hänellä olisikin joku epätäydellisyys puheessa. Ihmisen ääni ja sen voimakkuus ja selkeys, niin ne ei ole pysyviä ominaisuuksia. Mä uskon, että esim. Ääneen lukeminen voi kehittää meidän puhetaitoa. Tai YouTube-kanavan aloittaminen. Tietysti myös äänen painot ja melodia voi tehdä tarinoista paljon hauskempia. Monotoninen ääni voi tehdä puheesta unilääkettä. Äänivoimakkuus ja selkeys ei ole ainoita tärkeitä asioita, mutta ehkä ne on kaikista tärkeimmät. Kuten sä varmaan tiedät, huumori ei ole yksinkertaisesti sitä, että kuka kertoo hauskimman vitsin. Nauru syntyy usein paljon helpommin silloin, kun ihmisillä on yhteys. Mä tajusin joskus monta vuotta sitten, että usein vitsit ei ole kovin hauskoja silloin, kun on juuri vasta muutama sekuntia sitten tavannut jonkun uuden ihmisen. Aluksi varmaan useimmat ihmiset miettii, että kunnioittaako toi ihminen mua. Mä luulen, että monet miettii myös sitä, että voinko mä luottaa tohon ihmiseen. Jos tuossa vaiheessa alkaa vetämään jotain komediashowta, niin usein se ei ole kovin hauskaa. Mä sanoisin, että auttaa asiaa, jos me tunnetaan toinen ihminen ainakin vähän paremmin ensin. Mitkä asiat kiinnostaa häntä, mitkä asiat on hänen prioriteetteja. Mä annan esimerkin, jos sä rakastat jalkapalloa, niin sä varmaan mielellään puhut siitä aiheesta. Ja sä varmaan tiedät monia jalkapalloon liittyviä vitsejä. Mutta niin kuin sä varmaan tiedät, on ihmisiä, jotka ei edes tiedä jalkapallon sääntöjä. He ei usein ymmärrä edes, mistä sä puhut. He ei ehkä ymmärrä jalkapallon hyviä puolia. Tämä on ehkä itsestään selvää monille, mutta jos sä alat kertomaan jotain pitkää tarinaa jalkapallosta, niin miltä se tuntuu? Sun uusi tuttu todennäköisesti tylsistyy kyyneliin. Luultavasti hänestä tuntuu siltä, että hän on vain laatikko, jonne sä kaadat sun egotrippi-tarinoita. Tai hänestä tuntuu siltä, että hän on joku japanilainen ego-itsetyydytyskone. Meidän kannattaa löytää yhteisiä kiinnostuksen kohteita. Niihin liittyvät ajatukset ja vitsit on todennäköisesti paljon hauskempia. Toisaalta mä sanoisin, että tietynlainen rohkeus on tärkeä elementti huumorissa. Jos pelkää liikaa, että ehkä tämä vitsi loukkaa häntä ja ehkä tämä aihe ei kiinnosta häntä, niin varmaan monet hauskat vitsit jää sanomatta. Mun mielestä on hyvä ottaa sellainen asenne, että jos joku ei naura mun vitseille, niin se ei ole aina mun ongelma. Ja virheistä oppii. Mä itse vitsailen aika paljon ja joskus mä vähän loukkaan ihmisiä. Aika harvoin mun mielestä nykyään, koska mä ymmärrän nykyään ihmisiä paremmin kuin esim. 10 tai 20 vuotta sitten. Ja on se niinkin, että elämä on välillä rankkaa. Mä uskon, että monet myös nauttii siitä, että heidän ympärillä on ihmisiä,
jotka piristää päivää välillä jollain vitsillä, vaikka he välillä sanoisivatkin jotain loukkaavaa. Eri asia on se, että jos koko ajan loukkaa muita. Jos teillä on yhteys ja ystävyys, niin kyllä ihmiset yleensä antaa anteeksi, jos sä sanot välillä jotain loukkaavaa. Riippuu tietenkin paljon myös siitä, että kuinka herkkä asia se on. Joidenkin mielestä voi olla hauskaa, että jos sä haukut hänen äitiä, mutta monille muille se on varmasti herkkä paikka. Jos sä sanot aikuiselle, että syö, että kasvat, niin jonkun mielestä se voi olla tosi hauska vitsi, vaikka hän olisikin ylipainoinen tai poikkeuksellisen lyhyt. Joidenkin ihmisten huumori voi olla myös semmoista vähän vaativaa ja huomion kipeää. Semmoista please naura mulle, että mulle tulisi parempi olo. Mäkin tein sitä jonkin verran ennen, ehkä aika paljonkin joskus kauan sitten. Ja ehkä mä teen sitä välillä vieläkin, mutta kuten mä sanoin, nykyään mä ajattelen enemmän niin, että mä vain nautin elämästä ja huumorista. Jos joku muukin nauttii siitä, niin kiva juttu, mutta se ei ole maailmanloppu, jos joku ei naura mun vitsille. Mä tiedän, että useimmat ihmiset, jotka tekee tätä, ei tarkoita pahaa, mutta se on vähän vaivaannuttavaa. Se laittaa painetta toiselle ihmiselle, varsinkin jos sä katsot toista, että nauratko sä. Mä luulen, että mä en itse enää vitsien jälkeen katso toista ihmistä niin paljon. Mä varmaan yritän huomata sivusilmällä, että miten toinen reagoi. Kuten sä varmaan tiedät, tämmöinen vaativa ja huomion kipeä huumori syntyy usein huonosta itsetunnosta. Sekin on asia, mitä voi kehittää. Monet asiat meidän aivoissa ei ole pysyviä. Jonkinlainen ammattiapu voi olla tarpeen, tai se voi ainakin nopeuttaa kehitystä. Vaativa ja huomion kipeä huumori syntyy varmaan myös siitä, että keskittyy liikaa itseensä. Sen sijaan, että aloittaa jonkun shown, kun on juuri kohdannut jonkun tutun tai tuntemattoman, me voidaan kysyä häneltä hänen elämästä. Joskus se johtaa hauskoihin keskusteluihin ja vitseihin. Ainakin muille tulee sellainen olo, että sä välität heistä, etkä kohtele heitä vain kuin he olisi sun yleisöä tai sun terapeutti. Ja kun me kuunnellaan enemmän muita ihmisiä, niin me kuullaan myös hauskoja tarinoita ja opitaan mielenkiintoisia faktoja. Ja mä uskon, että se tekee meistä myös mielenkiintoisempia ja hauskempia ihmisiä. Kulttuurillisten sääntöjen ja tavallisten toimintatapojen rikkominen voi olla hauskaa. Mun mielestä oli esim. Tosi hauskaa, kun Jim Gaffigania kehuttiin ja hän vastasi, että no mä yritän vain saada mun isän tykkäämään musta. Se rikkoi sääntöä, että miehen pitää olla kova ja hän ei saa näyttää omia tunteita. Länsimaissa ei ole myöskään niin yleistä, että aikuisia ihmisiä kiinnostaa niin paljon, mitä heidän boomerivanhemmat ajattelee. Mä oon nähnyt videoita, joissa jotkut piaraisee ja katsoo tuntemattomia ihmisiä silmiin. Vanhat kunnon vitsit voi olla joskus hauskoja, mutta usein on vielä hauskempaa, jos me mennään johonkin hahmoon. Jos joku nainen koskee vahingossa sun takapuolta, niin mun mielestä on hauskaa, jos esittää, että järkyttyy siitä. Silloin sä menet seksuaaliobjektin hahmoon ja sä laitat naisen limaisen ahdistelijan hahmoon. Jos sanoo jotain vähän yllättävää, niin se on usein hauskaa. Lause tai tarina alkaa tutulla tavalla,
mutta se loppuu johonkin yllättävään. Tässä on yksi esimerkki. Se, mikä ei tapa, tekee oudommaksi. Mä luin netissä erään lauseen, jonka joku venäläinen oli kirjoittanut. Hän kirjoitti, että Venäjä sijaitsee jossain Suomen ja Japanin välissä. Se oli mun mielestä aika erikoinen ja hauska ajatus, ja siinä on varmaan myös jonkin verran totuutta mukana. Liioittelu voi olla hauskaa. Kun mä kuulen tai luen jonkun hauskan ilmauksen, niin mä kirjoitan sen usein ylös mun puhelimeen tai vihkoon. Ei ne ole aina superhauskoja sanontoja, mutta ainakin ne antaa vähän lisää maustetta ja vaihtelua mun puheeseen. Jos mä en kirjoita niitä ylös, niin mä tulen unohtamaan suurimman osan niistä. Se on varmaa. Mä uskon, että tämä tapa on hitaasti tehnyt musta vähän hauskemman henkilön. Jos pilkkaa jotain asiaa, jota toinen ei voi muuttaa, niin se ei usein ole niin hauskaa. Se on yleensä kiusaamista. Eri asia on se, että jos te olette ystäviä ja jos se ei ole liian herkkä aihe ja jos hän itsekin kiusaa hyvässä hengessä välillä myös sua, siinä tapauksessa se voi olla hauskaa. Se voi myös osoittaa, miten luja teidän ystävyys on. Mutta niin, jos pilkkaa esim. Toisen ihonväriä tai punaisia hiuksia, niin se ei usein ole niin hauskaa. Jos jollain on sekä tumma iho että punaiset hiukset, niin sitten voi mun mielestä pilkata tätä henkilöä. Se oli vitsi. Tietysti eri asia on myös se, että jos pilkkaa tasapuolisesti kaikkia ryhmiä ja ehkä aloittaa omasta ryhmästä, se voi olla hyväksyttävää. Eri kulttuureissa on tietenkin myös eroja siinä, että mikä on hyväksyttävää. Esim. Julkinen piereskely on joissain kulttuureissa enemmän ok, jossain se on kauheaa syntiä. Siitä voi varmaan saada kuolemantuomion. Pieruvitsit on joidenkin mielestä hauskoja, mutta mä luulen, että kun jotkut lapsuudessa pieraisi, niin heidän vanhemmat läpsäisi heitä. Niinpä pierut on niin traumaattinen asia, että ne ei ole heille hauskoja. Niistä tulee vain Vietnam-flashbackkejä. Onko pieruhuumori sun mielestä hauskaa? Vai mitkä jutut sua naurattaa eniten? Minkälaiset ihmiset sun mielestä on hauskoja? Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi!